Kun he palasivat väkijoukon luo, Jeesuksen eteen tuli mies, joka polvistui ja sanoi, Herra, armahda poikaani. Tämä isä pyytää Jeesukselta armahdusta, mutta odottaa Jeesukselta parantumista. Täällä lasten klinikalla usein käyn rukoilemassa yhdessä sairaiden lasten ja heidän vanhempiensa kanssa. Ja kuinka monta kertaa olen nähnyt sen, miten vanhemmat, miten äiti ja isä, he aina löytävät sanat rukoukseen, kun he rukoilevat oman lapsensa puolesta. Heille ei tarvitse vahvistaa sitä uskoa, että luota, kyllä Jumala hoitaa. He todella uskovat, heillä on se uskon luottamus, että Jumala hoitaa heidän omaa lastaan. Hoivatkaa sen tähden toinen toistanne, niin kuin Kristuskin on teidät hoivaansa ottanut Jumalan kunniaksi. Tänään me rukoilemme myöskin niiden vanhempien, äitien, isien kanssa, jotka jostain syystä eivät näe tai eivät huomaa oman lapsen itkua tai eivät oikein tiedä, millä tavalla saa lapsen tyynnytettyä ja miten rukoilla todella, että lapsi saa sitä apua, mitä hän Jumalalta tarvitsee. Eli hoivatkaa sen tähden toinen toistanne rukouksella, luottamuksella ja siihen, että Jeesus todella huolehtii lapsista, heidän vanhemmistaan, meistä kaikista.